Esittele itsesi lyhyesti. Mä olen Jukka Karvala ja olen tässä koulussa ollut töissä 5 vuotta. Okei. Ja sit sä toimit kunnanvaltuutettuna? Joo. Joo, okei. Mä olen sekä kunnanvaltuustossa että kaupungin hallituksessa nyt ollut 2 vuotta. Okei. Kuuluukohan se ääni? Pitäisikö puhua kovempaa? Mä voin puhua kovempaa, jos on Okei. tarpeen. Okei, joo. Nyt se kannattaa. Okei, eli siis mistä asioista sä oot niinku huolissasi Espoossa? Et mitä ongelmia Espoossa on? Mä olen itse asiassa aika monesta asiasta huolissani. No, luettele vaikka pari. No, esimerkiksi kouluasiat, päivähoitoasiat, vanhusten asiat, terveydenhoito. Joo. No mikä niistä nousisi? Ja ehkä sitten vielä sen lisäksi liikenne ja luonnonsuojelu. No, mikä niistä nousisi ehkä eniten sille, että mikä olisi ehkä suurin epäkohta? Mä en ehkä ajattele sitä sillä tavalla, koska se riippuu näkökulmasta, että minkä näkökulman valitsee. Jos ajattelee niin kuin ihmiskunnan henkijääntiä, niin se luonnonsuojelu on varmaan se kaikista tärkein. Ehkä siinä sitten energia ja metsien säilyttäminen ja tämmöiset asiat. Mutta sitten taas jos ajattelee sitä, että mikä on mun näkökulma, niin mä ehkä ajattelen eniten näitä lasten asioita. Joo. Joo. Mikä olisi sun ratkaisu Espoon työttömyyteen? Espoossahan on aika pieni työttömyys. Ja mä oon tämän 4 vuotta, kun mä oon nyt ollut valtuutettuna, niin oon esittänyt sitä, että Espoon pitäisi niille ihmisille, jotka ei muuten saa työtä, järjestää sitä työtä, niin kuin kunnan työtä. Koska yleensä he on semmoisia ihmisiä, että he on joko sairaita sillä tavalla, heillä on ehkä joku esimerkiksi alkoholiongelma niin, että he ei pysy työpaikoissa ja kuitenkin tuettuna saattaisi olla, että he pystyisivät tekemään älyllistä työtä. Joo. Kerro Espoon uusimmista hankkeista, esimerkiksi rakennuksista. Onko se sulla mitään rakennuksia? No siis yksi semmoinen hanke, mistä olitte sitten Lintumetsäkoulusta. Joo. Yksi semmoinen hanke, mistä voisin kertoa, on se, että Espooseen ollaan suunnittelemassa paria nuorisotilaa. Tai useampaakin, mutta kiireisimmät niistä on Lintuvaaran nuorisotila ja toisiksi kiireisin tai ehkä yhtä kiireinen olisi sitten Kilon alueen nuorisotila. Mulle on sanottu sillä tavalla, että Lintuvaaraan laitettaisiin nuorisotila heti, jos semmoinen tila löydettäisiin. Ja on sitten sanonut vastaan, että kun täällä ei ole semmoisia tiloja, että jos ei sitä tilaa löydy, niin se pitäisi rakentaa. Ja ehkä se nyt on sitten semmoinen tämän alueen kannalta kiinnostava hanke. Toinen kiinnostava hanke, semmoinen mitä mä oikeastaan olin siitä kiinnostunut jo 20 vuotta ennen kuin musta tuli valtuutettu, niin on tämä Maa-uimala-hanke. Ja siitä on tehty päätös, että se rakennetaan. Sille on jo varattu tuleville vuosille rahaakin. Nyt se sillä tavalla sitten pysähtyi se asia, että se rakennusliikkeet tai oikeastaan suunnittelijat kiistelee siitä, että ketä on kohdeltu väärin siinä, kun on ollut suunnittelukilpailu. Ja sen mukaan sitä pitäisi lähteä rakentamaan. Eli se on kuitenkin tulossa? No se on tulossa, mutta se riippuu siitä, että miten ihmiset sitä asiaa muistaa pitää esillä ja vaatia. Koska tällä hetkellä on se tilanne, että on enemmän rakennushankkeita, kun pystytään pelkällä verorahalla rakentamaan. Tosin Espoolla on 700 miljoonaa sellaista rahaa, joka on rahastoissa, jota mun mielestä pitäisi käyttää siihen rakentamiseen ja sitten tällä verosta kertyvällä rahalla pyörittää toimintaa, mitä niissä rakennuksissa on. Joo. No, kun toi Espoo täytti nyt just 550 vuotta, niin miten se näkyy Espoossa? Niin kuin esimerkiksi Espoon toiminnassa ja kouluissa? No se varmaan näkyy semmoisena leimaamisena, että sellaisia asioita, mitkä olisi muutenkin tapahtunut, niihin on kirjoitettu 550 vuotta. Ja sitten on ollut enemmän juhlia kuin aikaisemmin. Ja sitten on joitain hyviä asioita saatu liikkeelle, niin kuin esimerkiksi
tämä aloite siitä, että saataisiin enemmän niin kuin metsää suojeltua Espoossa. Et nyt sitten niin kuin on lähdetty tämän juhlavuoden puitteissa etsimään suojeltavia metsäalueita. Että jäisi metsää sitten siinäkin vaiheessa, kun täällä ehkä asuu vielä enemmän, paljon enemmän ihmisiä kuin tällä hetkellä. Sä oot vasemmistoliittoon kuullut, niin miksi just vasemmistoliitto? No se on aika pitkä juttu. Mähän olen ollut kunnallispolitiikassa vasta 5 vuotta mukana. Olen ollut kiinnostunut näistä asioista aikaisemminkin, mutta en ole aikaisemmin lähtenyt. Syy siihen on ollut se, että näissä virkatöissä on ihan tarpeeksi tekemistä, että sitten joutuu ottamaan vähän niin kuin kaivamalla sen ajan, milloin tekee näitä yhteiskunnallisia juttuja. Miksi vasemmistoliitto? Sen takia, että minusta on tärkeää se, että niistä ihmisistä, jotka on heikkoja, pidetään huolta. Ja semmoisista ihmisistä, jotka ei yksin pysty tulemaan toimeen, pidetään huolta. Ja minusta vasemmistoliitto pyrkii siihen parhaiten näistä puolueista. Ja sen takia mä olen vasemmistoliiton jäsenenä ja nyt sitten olen tehnyt kunnallispolitiikkaa vasemmistoliiton valtuutettuna. Okei. Ja sitten sä liityit siis kunnallispolitiikkaan siksi, koska sä oot niin kiinnostunut niitä asioista. Oliko siinä mitään muuta, että miksi sä liityit? No siis suurin asia oli päivähoitoasiat ja kouluasiat. Et mulla on itsellä 3 lasta, jotka nyt alkaa olla kaikki aikuisia. Ja sitten jossain vaiheessa alkoi tuntua siltä, että näille pitäisi tehdä jotain. Ja sitten kun lapset kasvoivat suuremmiksi, niin tuntui siltä, että ehkä voi kotoa ottaa sitä aikaa, että rupeaa niitä asioita ajamaan. Joo. Okei. Oliko vielä mitään? Ei oo. Okei. Anja, mitä sun mielestä mitä hyviä puolia Espoossa on? Et mitkä on niin tosi hyvin Espoossa verrattuna sen muihin kaupunkeihin? No Espoohan on varmaan Suomen toiseksi hyvinvoivin kaupunki. Tämä on rikas kaupunki ja täällä on hyvin koulutettua väkeä ja innokkaita nuoria ihmisiä, jotka opiskelevat. Enemmän varmaan kuin missään ehkä muualla Suomessa. Että täällä on hirveän monet asiat hyvin. Sitten mua viehättää Espoossa se, että täällä on niin pitkä tuo rannikko. Että mä tykkään merestä ja tykkään Espoon saaristosta myöskin, että mielellään siellä liikun silloin, kun on aikaa. Kiitos. Oli hyvin miellyttävää, että sä kuvasit siltä puolelta, koska mä olin sunnuntaina juoksemassa Rantaraitti-maratonia. En kyllä täyttä maratonia, vaan puolikkaan. Ja sitten Karhusaaressa kaaduin niin, että mulla on toinen puoli muste otsasta. Se jäi piiloon koko kuvauksena. Joo. Sinulla oli joku kysymys. Se oli tää. Että onko mahdollista saada tämä käyttöön. Paatteko te pahakseni, jos mä laitan sen kotisivulle, niin en mä kotisivuja oikeastaan pidä kuin sillä tavalla, että ennen vaaleja. Et mulla on semmoinen nyt ollut tänä ajan, kun mä oon tässä politiikassa ollut mukana, että mä oon tehnyt aina vaaleihin kotisivut ja sitten mä oon jättänyt ne vanhat kotisivut sinne taakse, että ketä kiinnostaa saa käydä katsomassa, että mitä se puhuu ennen vaaleja ja mitä sen jälkeen on tapahtunut. Okei, no Et jos se teille sopii, tietysti on niin, että siis kun teitä on kuvattu, niin sit pitäisi olla teidän vanhemmilta lupa, että se saa olla. Se on varmaan kirjallisena vai onko niin, mieluummin kirjallisena. Kyllä mun mielestä joskus kun meillä oli joku kyselykoulussa, että saako kuvata, niin siihen vanhemmilta saa kuvata. Niin,